miesten eurohokitour tosiaan jatkuu ensi viikolla ja nyt vuorossa on Ruotsin turnaus, Beijer Hockey Games. Suomi aloittaa sen ensin Zürichistä ottelulla Sveitsiä vastaan ja sitten perjantaina matkustetaan ja suuntana on Malmö, jossa sitten ottelut jatkuvat viikonloppuna Tsekin ja Ruotsin kohtaamisilla. Matkustamista siis on luvassa. Nyt testataan samalla kohta äänet, mutta Jukka, miten edellä kuvatullainen matkustaminen vaikuttaa joukkueen harjoitteluun? Joo, kuuluuko ääni? Hyvin kuuluu. Hyvin kuuluu. No niin, hyvä. No ei se harjoittelu sinänsä vaikuta mitään, että ihan samalla lailla matkustaminen on nyt vain vähän päivää aikaisemmin tai puolta vuorokautta aikaisemmin. Ja yleensäkin tiistaina aina ensimmäinen treeni ja eka peli torstaina ja niin päin pois. Että ei sillä sinänsä ole merkitystä niin kuin se määrää ja eikä varmaan laatuunkaan. No, sinä olet tosissaan tällä hetkellä Toipilaana ja joudut jättämään ensi viikon turnauksen väliin, eli et lähde mukaan matkaan. Miten valmennuksen vastuut jaetaan, kun et ole paikan päällä mukana? No joo, tämä on ihan uusi juttu itsellekin, että reilu 30 vuotta on valmentanut ja ensimmäinen kerta, kun ei pääse oman joukkueen mukaan, sen takia tuossa kipeä tai ikään kuin loukkaantunut, tai Toipilaana ylipäätään. Mutta hyvin varmaan kaverit se hoitaa, jotka siellä on aikaisemminkin mukana ollut. Ja silleen me tehdään nyt, että Manneri Mikko ottaa mun vastuunvalmentajan ruudun ja peluttaa hyökkääjistä ottelut aikana. Ja Pietaniemen Janne, joka on meidän toinen videokoutsi kautta tilastomies, niin tulee sitten siihen vaihtoehtioon ja tarkkailee niin kuin mamman paikalla peliä ja antaa Seilille ja Mannerille ja varmaan pelaajillekin vähän niin ohjeita ja sitten vastaa myös yhdessä Mannerin kanssa ylivoimasta, joka yleensä on Mannerin käsialaa, että semmoiset pienet fiksaukset tehty nyt tulevat tai seuraavalle viikolle ja turnaukseen, että mä uskon, että se vaan motivoi pikkuisen poikia vähän erilainen oma rooli ja ruutu ja muutenkin, niin mielenkiintoinen katsoa, että miten pysyy pää kylmänä omalla kotisohvalla, kun oma joukkue pelaa. Varmaan juuri näin. Mites sitten, minkälaisia nostoja haluat tehdä kokoonpanosta, joka ensi viikolla nähdään jalkeilla Sveitsissä ja Ruotsissa? Ja nyt kokoonpanot todellakin tulee ihan kohta tuonne sivuskriinille täällä paikan päällä olijoille. No joo, kaksi ekan turnausta mentiin kahdella täysin eri joukkueella. Kyllä on nytkin ollaan paljon pelaajia vaihdettu, että 15 uutta pelaajaa tämän kauden aikana, josta 6 on ihan ekaa kertaa Leijonissa ja sitten 9 pelaaja pelannut aikaisemmin, mutta ei tämän vuoden aikana vielä. Kahdessa ensimmäisessä turnauksessa ja 12 pelaajasta on sellaisia, jotka on ollut tämän kauden aikana jommassa kummassa tournamentissa mukana. Että mielenkiintoinen ryhmä, hyviä uusia nuorehkoja, debutantteja mukana ja tosi mielenkiintoinen odotetaan, miten puhe pärjää kansainvälisessä vauhdissa. Ja kyllä tänä päivänä liigassa on hyvä, onnistuu siellä, niin kyllä pystyy pelaamaan EHT:lläkin, että se on tässä tullut huomattua näin kahden ekan turnauksen aikana. No, sitten kun Ruotsin EHT on saatu pelatuksi, niin seuraavat tapahtumat ovat edessä huhtikuussa, kun aloitatte viikolla 15 MM-leirityksen. Miten pelaajatarkkailu jatkuu Ruotsin turnauksen jälkeen? Ihan normaaliin malliin. Seurataan totta kai liikaa. Seurattu tosi tarkasti ja tiiviisti. Ja nyt sitten meillä on aika iso otanta tämän Ruotsin turnauksen jälkeen meidän EHT-pelaajista. Eli 5 maalivahtia, 64 kenttäpelaajaa. Mukana siihen mennessä olettaen, ettei nyt tule hirveästi loukkaantumisia tässä, mutta kuitenkin melkein 70 pelaajaa, niin meillä on aika hyvä tavallaan tatsi siitä, että ketkä on hyvin suoriutunut ja ketkä on niin kuin, tavallaan vähän etua tuossa kevättä ja kotikisoja ajatellen. Ja sitten me lähdetään Lehtiseen ja toivottavasti myös Selin Jantu pääsee mukaan reissuun, niin lähdetään Pohjois-Amerikkaan maaliskuun alkupuolella ja siellä on varmaan semmoinen vajaa kahden viikon reissu ja nähdään sitten siellä suomalaisia pelaajia heillä edesottamuksia, että kuitenkin taas kyllä se menestyminen vaan kansainvälis arvoturaksi vaatii, että meillä on meidän parhaita pelaajia ainakin muutama paikalla myös NHL-tasolta ja siihen pyritään totta kai nytkin.